Maaliskuu 2021. Mun tieni vie taas pohjoista kohti hiihtovaellukselle. Keskitalven pimeys on selätetty, aurinko viipyy jo taivaalla aamu 8 alkuiltaan saakka ja vuoden kierto on kääntynyt selvästi jo uutta kevättä kohti. Näissä puitteissa on hyvä lähteä vaeltamaan pohjoisen hohtaville hangille. Tervetuloa mukaan reissuun! Moro, terveisiä Lapista. Uutta hiihtovaellusta aloitellaan ja tämä paikka on Orposen laavu. Tämä on Urho Kekkosen kansallispuiston eteläreunalla oleva laavupaikka ja Kopsusjoki on ihan tuossa vieressä. Ja tämä on aika syrjäinen sijainti täällä. Mä ostin moottorikelkkakyydin tänne tuosta Vuotsosta, että sikäli aika poikkeuksellinen alku noin niin kuin vaellusreissulle, mutta Vuotsosta on tänne 30 kilometriä ja se olisi tarkoittanut niin kuin 1,5 päivän hiihtämistä tänne sieltä, niin mä tein semmoisen ratkaisun sitten, että mä ostin moottorikelkkakyydin ja pääsee tästä sitten lähtemään ihan tuorein voimin tonne puiston puolelle ja aloittamaan sitten vaellusta sillä lailla. Mä oon tässä laavussa ekan yön ja huomenna sitten varsinainen hiihtely alkaa. Lumiolosuhteet on kyllä haastavat, niin kuin kuvasta näkyy. Täälläkin oli suojakeleja, mutta ei se ole kauheasti vaikuttanut tähän lumihankeen, että mistään keväthangista ei kannata puhua puolta sanaakaan. Että tää on puuteria tää lumi, sitä on tommonen 60 senttiä, se upottaa ihan maata myöten. Että mä itse asiassa olin ajatellut, että tällä reissulla ei kauheasti turvautuisi mihinkään poromiesten kelkanjälkiin, mutta saas nähdä miten sit into riittää tässä puuterissa tarpomisessa, mutta ei nyt mennä asioiden edelle. Huomenna sitten katsellaan, että miten tää tästä lähtee käyntiin. Suksillahan mä tietenkin vaellaan sitten enkä lumikengillä, mutta noin mun sukset on vaan 230 senttiset, niin ei nekään kauhean hyvin tässä lumessa kanna. Toki nyt paremmin kuin mitä nämä lumikengät, mutta semmoiset 3-metriset täysmittaiset metsäsukset olisi kyllä kova sana tämmöisessä lumessa, mutta se onkin ainoa hyvä puoli sitten niissä, että en halua edes ajatella, että miten niiden kanssa junassa pääsisi tulemaan. Sehän alkaa jo hämärtää nopeasti tässä. Kello oli vähän yli 2 iltapäivällä, kun tulin tähän ja sitten mä hiihdin käymään, kun tuossa alle kilometrin päässä on silta tuon Kopsusjoen yli. Kävin siinä kääntymässä ja katsomassa sen, koska siitä sitten huomenna lähdetään liikkeelle sitä kautta. Ja sitten mä tulin tähän ja laitoin valkeet ja ruokaa tulemaan ja sitten aika onkin mennyt taas ihan hujauksessa tässä. Mukava ottaa rennosti kyllä ja tässä vaan levätä, kun nukuin vähän katkonaisesti junassa ja sitten bussissa monta tuntia ja lopuksi vielä pomppivan reen kyydissä moottorikelkan perässä. Nyt on ihan mukava tässä huilailla rauhassa. Mä en löytänyt kirvestä täältä, se on joko jossain lumen alla tai sitten se on pöllitty, niin
Pitää sahata noin puut poikki, että saa paremmin pienellä retkikirveellä ne halki. Tämä UKK:n eteläisempi puolihan on tämmöistä isojen soiden hallitsemaa alavaa maastoa, ihan erilaista sitten taas kuin siellä keskellä, missä on tunturit ja jokilaaksot ja muut. Ja sieltä jostain tunturin päältä onkin tullut monet kerrat katsottua tänne etelän suuntaan, tänne isojen soiden suuntaan ja ihmeteltyä niitä. Ja nyt ollaan sitten vaihteeksi tällä puolella. No niin, höyryävän kuumaa jauhelihakeittoa olisi. Tämmöiset keittoruuat on niin hyviä pakkasreissuilla, mä tykkään tosi paljon. Perusvaellusmuonaa silti, mutta on mulla tuolla sitten kananmunia ja makkaraa ja pekonia tuolla ahkion uumenissa. Että huomenna voi sitten ajatella niitä, kun tuolla pehmeässä lumessa hikipäässä vetää ahkiota perässä. Hei Orposen laavuja. Kiitos yösijasta. Mukava oli vihdoinkin päästä käymään täällä, kun olen niin monet kerrat kartasta katsellut tätä paikkaa. Täällä on kaikki kamppeet valmiina ja lähdetään tuosta Kopsusjoen yli katselemaan, että mihin tie vie. No niin, näin sitä mennään taas. On kyllä kaunis päivä. Aivan on sininen taivas. Aurinko paistaa. Todella kaunista tää tämmönen luminen harva mäntymetsä. Mä menen kelkan jäljessä tässä nyt totta kai. Muuten en ihan tätä vauhtia tässä rennosti menis. Ja tää menee tohon sillalle, tää jälki. Tosta onkin oikein semmonen iso silta yli tosta Kopsusjoesta. Sekin on ihan mielenkiintoista, kun kartoissa on siltoja merkattuna, niistä ei koskaan tiedä minkälaisia ne on, että se voi olla tyyliin joku laholauta virran yli tai sitten tommonen oikein vaijerisilta, mikä täälläkin. Joo, siitä pääsee hyvin kyllä yli ja kyllä noi jäätkin kuulemma kestää, mutta tarvis vähän niinku tietää, että mistä noiden virtojen yli menee sitten. Että toivottavasti se ei nyt tulisi ongelmaksi tässä reissun kuluessa. Hauskan näköistä jälkijonoa menee tuossa lumella. Ja mitä maisemaa on muutenkin. Todella kaunista tämmöistä avaraa ja valosaa. Kyllä tuolla jotain mäennyppylää näkyy tuolla metsän takana, että Lapissa ollaan. Todella hienon näköistä havumettää kyllä. Komeita noi kapeat, korkeat kuuset. Niitä sanotaan muistaakseni kynttiläkuusiksikin, kun ne on tuon mallisia. Joo, se oli mulle ihan täys yllätys, että täällä on näin tämmönen järeä silta. Tuskin ne retkeilijöille tätä on tehnyt, että tää on varmaan merkittävä ylityspaikka noille poromiehille. Siinä on Kopsusjoki. Joo, täällä päin olisi sitten meidän kulkusuuntaa. Tässä on kelkanjälki suoraan pohjoisen suuntaan lähtee tosta. Sitä nyt ei tiedä mihin se sitten kääntyilee tuolla, mutta lähtösuunta on pohjoinen ja täällä on sitten toinen, mikä on enemmän tuonne länteen kautta luoteeseen päin. Ja mä seurailen tätä pohjoisen jälkeä tässä nyt vähän aikaa ja katselen, miltä se näyttää se suunta. Ja, jos se seurailee kesäreittiä, niin se voisi mennä Karapuljun tuvalle Luirojoen varteen. Se olisi ihan ok etappi kyllä se.
Onpahan taas hienon näköistä. Se olisi varmaankin lumikon jälki siinä. Näätäeläimen parijäljet ja tommonen alle 20 sentin hyppäys kerrallaan. Kyllä on avaraa. Siinä on Lipatin aapa ja tuolla on Vintilä-tunturi. Sieltäkin päältä on monet kerrat kattonut tänne päin, tänne soille päin. Siellä menee kesävaellusreitti tuolta yli. Tuolla kulkusuunnassa päin on kans tuommoista vähän isompaa mäkeä. Se voisi olla osa Tuiskutunturia toi, en ole kyllä ihan varma. Nattastunturitkin putkahti näkyviin tuolta. Tämä on pyöriä jänkä ja itse sokostihan se sieltä tuli näkyviin. Alkaa olla varjot pitkiä jo. Täytyy ainakin syödä tai voisi peräti laittaa leirinkin tällä ajoissa jo. Voisi viettää pitkän illan kamiinan lämmössä. Ei kuulosta pahalta lainkaan. Mullakin on nyt tämmönen ruokatermari ihan niin kuin oikeilla vaeltajilla. Mulla on täällä kanakeitto valmiina. Tämä paikka on Harriselkä, tai ollaan Harriselän reunalla tässä ja ihan tästä vierestä alkaa yksi Luirojoen sivuhaaroista, toi Harrihaara. Siinä ei kylläkään virtaa yhtään vettä, että mä hiihdin kelkan jälkeen pitkin siitä yli, niin ei kuulunut mitään siinä, vaikka seisoin sen virran tai sen virtapaikan päällä, niin ei kuulunut pientäkään veden virtauksen ääntä sieltä. Jo kello on 4:30 ja aurinko alkaa tuossa mennä mailleen, niin mä laitan tähän leirin ja vietän pitkän mukavan illan tiipiissä tossa ja huomenna sitten uusi päivä. Mä aloitin suksilla tamppaamaan ja jatkan vielä lumikengillä, niin saa hyvän tiiviin pohjan teltalle. Sitä luntahan ei kannata kaivaa pois. Siitä tulee hyvä eriste ja sitten se tasoittaa ton maan, että sitähän ei voi tietää, kun yli puolimetriseen hankeen alkaa laittaa telttaa, että mitä siellä niinku maan tasalla tarkalleen ottaen on, että onko kiviä tai muhkuroita, niin tällä lumella saa sen tasattua tasaiseksi sen telttapaikan. Onni. Mulla on ensimmäistä kertaa nyt testissä ja käytössä tommonen ohut vanerilevy. Eli ideana on, että sekä kodan keskisalko että kamiina tulisi ton levyn päälle, eikä ne sitten uppoisi tonne lumeen. Ei ole mitään high-tech lumikiiloja, mulla on vaan koivukeppejä. Toin nääkin tullessani. Tein tommoset määrämittaiset niistä. Niin ne kun polkee tonne lumeen, niin kyllä siellä pysyy.
Joo, tässähän tää ilta on mennyt mukavasti. Oon lepäillyt ja sulatellut lunta, syöttänyt kamiinaa, juonut karpalomehua. Mulla on tämmöstä 100% karpalomehua mukana, niin pikku tilkka tätä mukin pohjalle ja sitten vettä loput. Niin tosi jotenkin semmoista virkistävää ja niinku palauttavan tuntusta juomaa. Yhdet kahvit keitin ja yhden makkaran paistoin tuossa kamiinan pesässä. Se onnistui ihan hyvin itse asiassa, vaikka oli jäinen makkara. Mutta ei kai nyt isompia. Tää päivä alkaa olla paketissa. Mä laitan valot pois ja rupean nukkumaan. Ja huomenna jatketaan. Huomenta. Yöllä rupesi pyryttämään lunta ja teltta on nyt vähän väsähtäneen näköinen, kun kyljet on painunut sisään jonkun verran. Ihan hyvin meni yö, ei valittamista ja lämmintä oli. Avomajoitteet on siitä hyviä verrattuna telttaan, että siinä saat koko ajan niin kuin kartalla siitä säätilasta niin kuin tarkalleen, että paljonko sitä lunta tai vettä nyt tulee ja kuinka kova se tuuli on ja näin, että teltan sisällä kaikki semmoiset korostuu, että nytkin kun rupesi pyryttämään yöllä, niin ja sitä jatkuu ja sitten teltan seinät rupesi vähän painumaan siinä lumen painosta ja näin, niin mä ajattelin, että paljonkohan sitä lunta oikein niin kuin tuleekaan, että vitsi jos sitä joku 20 senttiä niin kuin uutta lunta aamulla, mutta sitä on 2 senttiä, että ei mitään hätää, että se vaan tuossa kun kuuntelee sitä ropinaa tuohon teltan materiaalin päälle, niin se kuulostaa paljon niin kuin pahemmalta kuin onkaan. Se on tämmönen lumipyryinen päivä näköjään. Tosi lauhaa on, jopa lämmintä. Mutta kyllä täällä muutama aste pakkasta on, kun lumi on kuitenkin tosi hyvää hiihtämiseen. Että ahkiokin luistaa kivasti perässä. Jaha, täällä on poro päätynyt villieläimen ruuaksi. Täällä suolla nämä virtavedet on monin paikoin tommosia. Se on niinku sulaa, siinä on pohjavesi niin lähellä. Siellä on varmaan suo myöskin sitten. Tossa, että vaikka ei vettä ihan kauheasti on, niin jos tonne ahkioiden ja suksien kanssa pulahtaisi, niin olisi kyllä aika ikävä homma. Tuommoista pitäisi niin jotenkin tosi varovasti lähestyä tuolta ja tampata siihen lunta ja kasata siihen semmoinen lumisilta niin kuin itse ja varmistaa se ennen kuin vetää siitä ahkion kanssa yli. Tuommoisten virtojen ylittäminen oli mulla huolenaiheena se tuossa reissun alla ja reissua suunnitellessa, kun mä mietin, että mä menen pelkästään omia teitäni täällä, mutta nyt kun toi lumi on noin upottavaa, niin menen näitä kelkanjälkiä ainakin toistaiseksi. Ja nämä paikalliset totta kai tietää, mistä tuommoiset virrat kannattaa ylittää tai ohittaa kokonaan, niin helpottaa kyllä sikälikin. Ei ainakaan hiihdä sitten johonkin umpikujaan, missä tulisi tuommoinen virta poikittain vastaan ja olisi paha paikka. Jaha, tää onkin näin vuolas virta tää Harrihaara tällainen talvellakin. Kyllä tässä olisi ikävä paikka, jos ei olisi tätä siltaa. Mun Kepsin kartassa ei ole tätä siltaa, mutta retkeilykartassa on, että sekin on vähän ihmeellistä välillä, että jostain kartoista puuttuu informaatiota. Tuo on kyllä sorapohjainen ja kivipohjainen näkee tästä, että ihan perinteisesti kahlaamalla sitten pitäisi romahduttaa noita reunoja tuolta jotenkin, että siihen tulisi kulkuväylä ja sitten kantaa ahkio ja sukset yli. Ja olisi se vaan aika surkeeta kyllä tällä ilmalla. Siinä tultiin Luirojoen yli. Se on näköjään ihan jäässä ja lumenpeitossa, niin sitä oikein tuossa edes erota. Tästä on 2,5 kilometriä jokivartta pitkin sitten Luirojärvelle. Mä en vissiin eilen muistanut sanoa siitä mitään, mutta sinne Karapuljun tuvalle päin meni niin heikko ja vanha kelkanjälki, että se oli pyryttänyt jo aika lailla umpeen ja mä en lähtenyt sitä sitten seuraamaan. Eli nyt on tultu jo Karapuljun tuvasta ohi Luirojoen vartta ja 2,5 kilometriä tästä on Luirojärvelle.
Luirojärvi. Ei oo ketään yllättävää. Eikä oo tänään edes ollut jäljestä näkis. Nonni. Nyt heti syömään, kauhea nälkä. Ja kun on täältä tänään lähdetty. Lumipyry vaan peittänyt jäljet tosta. Ei oo kauheasti ollut kävijöitä. Sepä olisikin, jos vois mörköillä tässä yksinään tänään ja vois levittää kaikki kamat kuivumaan. No vaihdoinkin kumminkin toiselle autiotuvalle, kun tässä on tää vanhempi Rajan kämppä tässä lähellä isompaa autiotupaa, niin mä tulin tähän. Eipä oo ketään muita kulkijoita näkynyt, yllättävää. Mä valtasin tän aika törkeästi, mulla on tässä kamppeita kuivumassa ja muuta. Mä olin ahkioinkin hetkeksi sisälle, en mä kyllä sitä tohon jätä yöksi, mutta teen tietysti tilaa sitten, jos joku sitä tilaa tarvii. Nyt alkaa olla tupakin ihan lämmin tässä. Tällä kamiinalla vähän kesti ennen kuin se lämpö rupesi leviämään tänne niin kuin laajemmalti, mutta nyt on kyllä ihan lämmintä. Paistaisi vähän makkaraa tästä. Tämmöiset tuoreet eväät on kyllä mukavia, tai jos nyt einestä voi sanoa tuoreeksi, mutta siis ei kuivattuja vaellusruokia, niin on kyllä mukavia, mutta kyllä toi ahkiokin painaa ihan kivasti, että se on vähän semmonen kaksipiippunen juttu. Mä tässä mietin taas, että miten kova juttu tämmönen autiotupaperinne niin kuin on. Ja nimenomaan just se, että näihin voi tulla silloin kun haluaa, tai niin kuin avoimia tupia, että itellä toi kulkemisen tyyli on niin tommonen haahuileva tyyli, että mun olisi ainakin vaikea, niin kuin, että jos tämmönen pitäisi vaikka varata jollain pienellä maksulla, niin kuin noi varauspuolet onkin, niin tuottaisi vaikeuksia niin kuin tietää, että minä päivänä mä oon missäkin, että jotenkin toi kulkemisen tyyli tullut semmoiseksi, että sitä vaan niin kuin menee vähän niin kuin fiiliksen mukaan, että joo, ei välttämättä osaisi kyllä oikeita päiviä varata tämmöisiin. Täällä on jotkut vähän vanhemman koulun vaeltajat kirjoittanut, että tulimme pistäytymään ja muistelemaan ensimmäistä vaellustamme näihin kairoihin ja tälle tuvalle 60 vuotta sitten. Tumman rommin verran juhlistimme hetkiä. No, se on mun mielestä ansaittu juhlan aihe kyllä. 60 vuotta vaellusta. Joku on jättänyt akuankan. Ihan huippujuttu. Huomenta. Hyvä oli nukkua kyllä, vaikka talvipussin kanssa on aina vähän semmoista toi sisällä nukkuminen, ettei meinaa löytyä sopivaa. Niin kuin, että pitääkö sitä vaan peittona sitä pussia vai laittaako sen kiinni. Tulee helposti liian kuuma. Illalla tuli
moottorikelkka pihaan ja joku iso mies veti oven auki ja kysyi, että oletko sama mies, joka lähti Vuotsosta. Mä jo ajattelin, että unohdinko mä sittenkin maksaa sen kelkkakyydin, että joku tulee niinku perään, mutta kai ne oli vaan huolissaan, että onko mä selvinnyt tuolta soilta tänne päin. Se on vähän erilaista tuo elämänmeno täällä pohjoisessa ja mä luulen, että paikalliset ihmiset varmaan tietää aika hyvinkin, että paljonko vaeltajia on täällä liikkeellä ja sillä lailla, että kun ei täällä niinku tavallaan tapahdu kauheasti mitään. Ja ihmisiä on niin paljon vähemmän, että sit me ketkä asutaan tuolla isommissa taajamissa, niin se on semmoista, että hyvä kun tietää kuka naapurissa asuu, että ihmisiä on vaan niin paljon, että ei se vaan niin kuin muuttuu ihan erilaiseksi sit se oleminen. Mut joo, kiitoksia huolenpidosta ja kyllähän näihin maastoihin on menehtynyt vaeltajia, että talvi etenkin voi olla tosi ankara täällä. Ja vaikka ennusteissa olisi 5 astetta pakkasta, niin mä varoudun täällä aina 40 asteen pakkaseen niin kuin varusteiden puolesta, että sitä pelivaraa täytyy olla ja tällä kevättalvella niin ne yöpakkaset voi olla kumminkin tosi kovia, vaikka päivällä lämpeneekin huomattavasti sitten. Klassikkomaisema, lupukkapäät Luirojärven yli katsottuna. On kyllä hieno, ei kyllästy koskaan. Toisella puolella Sokosti. Vähän tämmöistä aamupäivän hiihtelyä tässä. Pakkasta on lepposat -8 ja aurinko alkaa tulla enemmän esiin tuolta ja todella hienoa kyllä. Ei tuule. Mä kävin tuossa jäällä vähän pidemmällä, kun siinä kuuluu puhelin pikkusen, niin sai kotipuoleen vaihdettua muutamat viestit ja sillä lailla. Tänään täytyy kyllä tehdä joku retki vielä tuossa myöhemmin, että jos menis välissä syömään lounasta ja sitten keksis jonkun hiihtolenkin tässä. Sukset ja sauvat kastu tuolla järven jäällä, kun siellä oli jonkun verran loskaa ja vettä, niin jääty kauheat lumipaakut suksiin ja sauvan kärkiin, niin mä toin ne tänne sulamaan ja kuivumaan. Noi täytyy vaan viedä sit jäähtymään ennen käyttöä, että jos tuvan lämpöiset sukset laittaa suoraan lumeen, niin siinä käy ihan sama ilmiö uudestaan. Mä ajattelin, että vois lounaaksi tehdä kanapekonikeiton. Mä en edes tiedä, onko semmoista ruokaa olemassa, mutta jos ei ennen ollut, niin kohta on. Mulla on kuivaa keittojuuresta täällä. Sitten kuivattua broilerijauhelihaa. Mä laitan noin niin kuin ensin erikseen pehmenemään ja vähän kiehumaan sitten. Täällä on kaikki mausteet, liemikuutiot. Mulla on karria, valkopippuria, laakerinlehteä, valkosipulit, rouhetta, niin jonkunmoinen sekoitus niistä ja sitten pekonia on. Tätä lopuksi sitten vähän sen. Eli paljon.
Ihan hyvä. Julistan kanapekonikeiton keksityksi. Tulin tähän viereiselle Luusuon vaaralle vähän hiihtelemään ja tunnelmia ihmettelemään. Sataa lunta taas ja pilvet vyöry tuonne tuntureille, niin mihinkään kauhean ylös ei nyt suotta kannata lähteä. Kyllä metsä on aina metsä, vaikka tuntureilla ja aavaalla suollakin on hienoa, mutta metsä on vähän semmoinen salaperäinen ja semmoinen niin kuin arvoituksellisen oloinen ainakin mulle ollut aina. Ja lisäksi täällä on suojaisampaa, täällä ei tuuli puhalla läheskään samalla lailla. Kattokaas nyt illan kajossa noita tuntureita. Tosi erikoisen näköiset. Jotenkin unenomaiset. Ihan niin kuin olisi jotenkin osaksi jossain toisessa todellisuudessa. Tai sitten mulla on vaan vilkas mielikuvitus. Välipäivän jälkeen mä päätin hiihtää vähän pidemmän päivämatkan ja heräsin suht ajoissa, laitoin kaikki kamat valmiiksi ja lähdin hiihtelemään kohti Suomun ruoktua Tuiskukurun kautta ja matkaa tulisi päivälle semmonen 24 kilometriä. Ja tää yksinkulkijan elämä on välillä tämmöistä vähän niinku itsensä kanssa neuvottelua, että vaikka mulla on seikkailun halua, niin mulla on myös mukavuuden halua ja välillä eri persoonallisuuden piirteet vääntää kättä, että mitä tänään tehdään, mihin tänään mennään. Toisaalta olisi kauhean sääli täällä luonnon rauhassa ja tämmöisessä hienossa ympäristössä ruveta niin kuin pakottamaan itteensä johonkin tiettyihin suorituksiin, että loppujen lopuksi on kuitenkin mukavampi mennä vähän niin kuin sen mukaan, mikä fiilinki on. Ja kyllä niitä tehokkaampiakin päiviä sitten sinne väliin aina sattuu. Tuiskukuru. Vähän taukoa tässä ja ruokaa, kahvia. Vesikin taitaa olla sulaa pullossa, niin saa sitäkin. Tuolta kun Luirolta tullaan tänne päin, niin se väylä tulee semmoisen ampupään satulasta sieltä aika ylhäältä, mutta sattui just olemaan taivas vähän tukossa siinä. Ei ollut oikein maisemia siinä kohtaa. Tosi hauska oli laskea sieltä alaspäin, sieltä ampupäältä. Siinä luisti kyllä sukset ja ahki on hyvin. Kaunista säätä pitelee. Mukava olla liikkeellä. Mukava olla täällä. Oikein tämmönen talven ihmemaa kyllä parhaimmillaan. Kohtapuoliin alkaisi lähestyä toi Vintilä-tunturin ylitys. Jos on kirkas sää vielä silloin, niin nähdään pitkälle sinne soille, mistä ollaan tulossa. No niin, Vintilän mäelle on päästy. Huippu on tuolla ja tämän tunturin päälle onkin muuten valutettu aika paljon hikeä ja ehkä jopa muutama kyynel. Tämä on nimittäin tuolta toisesta suunnasta tullessa todella ikävä kiivettävä, jos tulee sitä kesäreittiä pitkin. Mutta sitten vastakkaisessa suunnassa etelä-kaakossa Lipatin aapa näkyy tuolla suoraan edessä. Jostain sen takaa katseltiin suolta tänne päin. Onko siitä nyt 5 päivää vai 6 päivää aikaan? Se on aina hieno päästä näkemään sitä kuljettua matkaa niin kuin taaksepäin tällä lailla. Onpa jotenkin hieno tunnelma, hieno hetki.
tämmöiset yleensä jää niin kuin parhaiten mieleen sitten näistä reissuista, että kun näitä alkaa kertyä 10 vaellusta, 20 vaellusta ja niin edelleen, niin ei niitä reissujen kokonaisuuksia sitten välttämättä niin aina jaksa muistaa, mutta jotain tiettyjä hetkiä, että silloin kerran Vintilänmäellä oli kaunis valo ja kattelin Lipatin aavalle. Joo, nyt pitää kyllä lähteä jatkamaan matkaa. Tuossa tulee tosi jyrkkiä laskuja edessäpäin ja haluan ehtiä niistä vielä, kun on vähän päivän valoa jäljellä. Koko päivän urakka se oli, mutta sopivasti pimeyden laskeutuessa pääsin perille Suomunruoktulle ja autiotuvan puolella oli 2 muuta vaeltajaa ja siellä oli tupa lämpimänä ja en edes harkinnut telttaan menemistä, että pitkän päivän hiihtäneenä ja ihan hikisenä ja väsyneenä oli tosi mukava mennä lämpimään tupaan ja levittää makuuolusta ja makuupussi sinne. Aamulla kaikilla oli aika samanlainen verkkainen startti päivään siinä ja höpöteltiin siinä juttuja ja katteltiin kuukkeleita. Mulla olisi enää 1 päivämatka jäljellä, 14 kilometriä Suomunlatvan laavun kautta Kiilopäälle bussireitin varteen. Ja siihen matkaan sisältyy pitkä ja hikinen nousu Suomunlatvan laavulta Terävän kivenpään kylkeen ylös. Siinä reissun viimeisiä korkeita kohtia kiivetessä oli hyvä vähän hidastella ja katsella ympärilleen sitä avautuvaa maisemaa ja miettiä sitä kuljettua matkaa ja vaellusta. Ja mä ajattelin paljon sitä Orposen seutua, että oli tosi hieno päästä nyt lähtemään tällä kertaa sieltä ja päästä näkemään se seutu siellä, se ihan erilainen maailma, ne isot suot siellä. Ja siellä riittää kyllä lääniä vielä tulevillekin reissuille sitten tutkittavaksi. Ja oli hyvä fiilis siinä ja kaunis kevättalven päivä. Kun mä katsoin niitä valkoisia tuntureita siinä ympärilläni ja mietin, että tämä on tämmöinen lumen ja valon valtakunta. Tämä reissu päättyy tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!